Hyvää talavista päivää kaikille moottoripyörän päällä jollonni istuville. Se vuon tuossa tulla sutkii se kesäaika tänään vuonna, ja sen tautta on niin ruvettu hyvissä ajoin koploomaan ja suunnittelemaan ensi kesän kaikkein kaaneinta ja kommenta ajotapahtumaa kuvernöörin kierrosta. Tänä vuonna se mokoma pyöräytetään niin ympäri Savonmuota ja Karjaloa, suottaapa joku piästä melkein kahtomaan itsensä nuopurin mäntyjäkkiin tien varrelta. Ajoreitiltä löytyy suoraa pätköä ja sopivasti mutkoa, mäennyppylöitä ja tasaisempaa muota, jota itse kuhin saa piastella hiljoo ja kovoo. Kappeemmille sorateille ei tarvihe edes vaivautua. Ensimmäinen päivä männöö melkein kuin olisi ulkomailla. Ollaan nimittäin leppävirralla. Muista päivistä ei tohittaisi se enempää sanoakaan, ettei tule ajoimmeisille paineita. Kyllä se siitä sitten se aikanaan selviää. Turhoa kiihyttelyä ja vohkoomista kehotetaan välttelemään, naatitaan se mikä kerettää. Pensoa ja ruokoa piisoo kyllä varmasti jokaiselle, olipa se eväs sitten kalakukkoa tai rättänöä, pottutuuvinkia tahikka kualkiäryleitä, kahvetta ja vehnästä. Ja kelit myö otetaan vastaan semmosina, kun ne sattuu kohdalle mukaantumaan. Jos paistaa, niin hurrutellaan auringonpaisteessa ja satteen sattuessa ollaan sitten vähän kosteemmissa kuin tunnelmissa. Iltoiloksi on meinattu saanassa kylpemistä oikein vastan kanssa. Siitä hommasta ne ajomiehen lihakset tykkee. Yöajan suap ite kuhiin muotan mätköttöä kaikessa raahassa sillai, kun ite omilla aivoilla etukäteen aatellut. Kuhavua on seuraavana aamuna tuossa silmäkirkkaana tietä hyömässä, ettei vaan oijaan kapsaha. Outta kaikki lämpimästi tervetulleita männöön mukaan, sanoo iänneuvosto piällysmiehineen. Ja jos ootta ymmärtänä tämän kaiken, niin ootta varmasti käsittänä väärin.